Jääkiekon mestareiden liiga CHL käynnistyy jyväskyläläisittäin tänään. JYP on ehtinyt pelata kesätauon jälkeen 3 harjoituskamppailua. Kuinka nuo ottelut ovat valmistaneet joukkuetta tosipeleihin, sen kertoo seuraavaksi päävalmentaja Marko Virtanen. Kaiken kaikkiaan hyvää tekemistä. Aina saadaan niistä tietoa, mitä asioita pitää lähteä käymään läpi. Ja se on suuri anti ollut niin kuin tähän mennessä niistä ja tietenkin vähän ketjukoostumuksia päästy kokeilemaan. Ja isolla rosterilla on menty nuoria pelaajia, paljon ollut pelaamassa, antanut näyttöjä. Ja nyt ruvetaan sitten pikkuhiljaa tiivistää ja niin kuin sanoit, niin tosi pelit alkaa, nyt pelataan voitosta. Totta kai se peli on sitten parasta vasta keväällä liigan finaaleissa, mutta jos ajatellaan nyt sitä prosessia ja tekemistä alussa ollaan, mutta voittoja halutaan ottaa, niin mikä on sellainen JYPin pelivalmiustaso ajatellen nyt alkavaa viikonloppua? No kyllä hyvä, meillä on ollut hyvät vastustajat, KHL-joukkue ja 2 kertaa Tappara siinä, että vauhtia on riittänyt ja vaikka reenipeleistä on ollutkin kyse, niin hyvälaatuisia pelejä kaiken kaikkiaan ja ei siinä, sitä vaan lähdetään sykettä nostamaan ja aktiivisuutta ja nopeutta semmoista, mitä me haetaan tuohon meidän peliin, että niin kuin sanoin, mä uskon, että syke nousee itsestään, kun ruvetaan pelaamaan oikeasti voitosta vielä. No jos muistellaan viime syksyä, niin europelit sujuivat silloin hienosti ja nimekkäitä joukkueita kaatui. Mutta sitten kun kotimainen liiga alkoi, niin oltiin vähän pelitavallisesti hukassa. Sama ei toiminutkaan kuin mikä siellä europeleissä. Niin onko tätä dilemmaa nyt mietitty jollain lailla, että millä sapluunalla ikään kuin lähdetään nyt eurokauteen, ettei oltaisi sitten hukassa liiga-alussa? Niin, eli kyllähän meillä niin kuin meillä oli tietty oppimisprosessi käynnissä viime kauden alusta ja pyrittiin peliä parantaa koko ajan. Ja me päästiin siihen pelikauden lopussa, miltä me halutaan, että meidän peli näyttää. Ja nyt on huomattavasti selkeämpi lähteä jatkaa siitä tätä pelin kehittämistä. Ja mä uskon, että me ollaan valmiimpia nyt kaiken kaikkiaan. Ja kyllä nämä niin kuin ihan tietoisesti on katsottu sellaisia vastustajia tähän jo harjoituspeleihin, että varmasti riittää tempoja ja ei tulisi sitä liian paljon sitä erilaisuutta tähän kauden alkuun verrattuna sitten, kun SM-liiga alkaa. Mutta viisaampia ollaan senkin suhteen ja mä uskon, että me ollaan valmiimpia. No mitäpä osaat sanoa tässä vaiheessa sitten viikonlopun vastustajista, eli perjantaina ensin Red Bull Salzburg ja sunnuntaina Kloten Flyers vastassa. No molemmat on huippuorganisaatioita, että siellä on Red Bulli omistaa Salzburgia ja se on ihan pohjaton säkki rahaa, mitä niillä on siellä. Ja todellinen ammattilaisjoukkue, oliko 11 pohjois-amerikkalaista pelaajaa ja valmennus tulee myös sieltä, että ammattilaisjoukkue on vastassa ja näkee, mitä on viimevuotisia pelejä katsellut tuosta, niin näkee kyllä sen asenteellisen jutun siellä, mikä sieltä huokuu ja nyt ovat vielä vahvistaneet joukkuetta viime vuodesta kovasti ja Kloteni sama homma, Sveitsin finaalisti ja tiedetään niidenkin sveitsiläisten joukkuetten resurssit toimia, että huikeita organisaatioita vastassa, että peli näyttää sitten, että puoli ja toisin missä mennään.